Kiisu, tule nyt tänne. Anna mulle pusi nyt, Kiisu. Hali. Kiisu, tule nyt tänne. Anna nyt Kiisu, piikkunen pusi, hali. Tule nyt Kiisu tänne, halaile mua vähän, Kiisu. Kiisu, tule nyt tänne, anna pusi, hali, Kiisu. Anna nyt Kiisu tänne, pusi, hali. Anna nyt Kiisu tänne, pikkunen pusi, hali. Anna nyt tänne vähän, anna nyt kissa, hali, pusi. Tule nyt tänne, musi, pikku Kiisu, hali. Anna nyt vähän Kiisu, musi, pikku Kiisu, anna hali. Nam. Anna nyt vähän Kiisu tänne, pusi, hali. Anna nyt vähän tänne. Kiisu, tule tänne vähän, pusi, hali. Nam. Anna nyt Kiisu, pikkuinen pusi. Kiisu, tule nyt tänne. Kiisu, tule nyt tänne vähän, pusi. Pusi.